tänään tiistaina. Merkurius on kolmiossa Chironiin ja se tarkoittaa sitä, että ihan tällaisia arkisia juttuja voi kehittää sen niin kuin urheilusuoritukseksi. Tällainen portaikko löytyy ihan varmasti jokaisen työmatkalta tai jostain sieltä kodin läheltä. Ja erilaisia juttuja kannattaa tehdä, kun noita portaita kävelee suoraan tai sitten vinottain mennä edestakaisin muutaman kerran. Ja tuossa puolen vaihto on ihan hyvä, että tulee sellainen tasapuolinen käyttö jaloille. Ja Tepolla riittää näitä portaita joka aamu melkoinen määrä tulla tuonne urheilusalilleen ja sitten sieltä taas takaisin jonnekin, joka ehkä jossain vaiheessa selviää. Mutta sitten kun mennään ihan rappuja, niin kantapää reippaasti aina siihen rappuun, niin sillä tavalla se on terveellistä se rappujen kävely.